mutanttikissa ja kuinka me voimme selvitä tästä? Ei Pipi, ei pysty. Hyppää alas, tyyppi. Hyvä. Hyppäsit onnistuneesti. Sinä pystyit siihen. Herää, paska, herää. Me tultiin kattoo sua. Mitäs kuuluu? Mitä? Missä? Menkää pois, en minä halua nähdä teitä. Tulette ihan rumia. No, sä tulit nyt tänne kuule. Mitä? Minne tänne? No, mitäs kuuluu, meikä tuli tästä? Mitä sä tulit? Me pois täältä. En minä halua sua nähdä. Tämä on minun kotini. Te tunkeudutte tänne eilen yöllä. Ja minä aion nyt ilmoittaa poliisille. Mitä poliisille? Onko tuo poliisi? Ei, se ei ole poliisi. Poliisi on tuolla New Yorkissa. New Yorkissa? Mikä se paikka on? Eihän täällä ei semmoista olemassa. Se on Amerikassa, jossa minä asuin eilen. Etkö? Mitä? Mitä etkä? Älä nyt keskeytä. Mä menen nyt Älä nyt puhu sijasaksa. Joo, näin se asia on näin. Kyllä. Juu, en tiedä mitä minä sanoisin, mutta taidaanpa nyt lähteä tästä. Terve menoa. Älä nyt rupea kuule paskomaan housuus. Kyllä sinä pystyt siihen vielä jonain päivänä. Tai mä kyllä tiedä mihin. Morjensta, me nyt lähetään täältä. Enkä haluta nähdä suakaan. Hei, tuu nyt sinä paska. Älä mene. Mitä? Mikäs? Mitähän se oikein luulee tekeväsi? Lataataan. Kohta pamahtaa. Tää on kyllä aika raskasta. Mikä tuo oli? Se oli nuoli, jonka minä juuri ammuin äsken. Menipä sönköksi melkein puheet, mutta ei se minua haittaa. Toivottavasti ääneni ei muutu. Mikä ääni? Mitä sä nyt oikein selität siinä? Onko sä vammainen? Älä nyt älä sönköttää. Siinä ole hyvä. Raskas se on kyllä. Joohan se raskas sinulle, koska olet pikku paska. Osa paska. Ei pysty, ei! Olet kyllä aika tyhmä vauva, mutta ei se minua haittaa. Katso, tuollainen oli isäni. Tuossa joku vanha pappareille, en mä tiedä kuka tuo, sillä oli kivääri kädessä. Mutta minulla on tällainen ase, kun minä ammun tällä silakoita, 2 kilon siikoit myös. Niin minun lihakseni kasvavat paljon. Se osui nappiin. No niin, tulkaapas katsomaan minun hienoa huonettani. Mikä on huone? Eikö niin oo huone? Joo. Kyllähän mä ymmärrän. Minäpä tulen nyt perässä. Joo, tuuppa nyt sanomaan. Älä ei puhuta nyt enempää. Wow! Mikä? Tässä on serkkuni Kiinasta. Hän on aika raidallinen, jos minulta kysytään, mutta... Mikä tuolla on? Joo, niin. Tuo on taulu. Sen minä ostin eilen. Mikä ostitko? Mie... onko tuo yksi tuossa joku koira? Minusta se näyttää kissalta enemmän. No kyllä se koira on. Se on minun koirani. Löysin sen ja myös tämän pyssyn roskiksesta eilen. Haluatko kokeilla tätä? No enpä usko, että saat. Minä aion tällä ampua sinut kuoliaaksi. Minutko kuoliaaksi? Hyvä on. Minä vitsailin. En aio ampua sinua. Aion ampua vaarin. Gohei kuolee tänä iltana. Etkä voi estää minua ampumasta häntä.
Jos Vaari kuolee, sittenhän minäkin saan kuolla saman tien. Ei, minä haluan iltasatuja. Haluan iltasatuja.